No niin, tervehdys kaikille ja tervetuloa Lappia Koulutus Oy:n IG-live-lähetykseen, jonka aiheena on teollisuusmätsi. Teollisuusmätsi ja yhteishankintakoulutukset, erityisesti rekrykoulutus, täsmä ja muutosta käydään sitten myös läpi. Tämä lähetys on myöhemmin katsottavissa Lappia Koulutus Oy Facebook-sivulta. Minä olen Jari Iisakka, Lappia Koulutus Oy myyntipäällikkö, ja pyysimme liveen mukaan asiantuntijoita sekä Lapin ELY-keskuksesta että Lapin TE-toimistosta. Ja mukana ovat Minna Uusihanni ELYstä ja Pirkko Heinonen TE-toimistosta. Olkaa hyvä, Minna ja Pirkko. Voitteko esitellä itsenne ja kertoa hieman, mitä teette organisaatiossa? No, Pirkko esittelee tässä vaikka ensiksi, eli täällä Heinosen Pirkko Lapin työ- ja elinkeinotoimisto, ja tämä koulutusasiantuntija olen, eli yhteishankinta koulutusasioita teetys. Ja Minna Uusihanni Lapin ELY-keskuksesta, toimin täällä yrityspalveluasiantuntijana, ja toimipaikkana Rovaniemi, ja valmistelen näitä yhteishankintakoulutuksia. Kiitos. Kysymyksiä te katselijat ja kuuntelijat voitte kirjoittaa tuonne viestikenttään, niin käsitellään ne tämän liven aikana sitten. Parilla sanalla haluan kertoa Lappia Koulutus Oy:stä tähän alkuun. Lappia Koulutus Oy on 100-prosenttisesti Kemi-Tornio-Laakson koulutuskuntayhtymän Lappian omistama tytäryhtiö, jonka keskeisiä palveluita ovat koulutus- ja kehittämispalvelut, ura- ja rekrytointipalvelut, lupa-, pätevyys- ja korttikoulutukset, osaamistarpeiden kartoittaminen ja Lappia autokoulun palvelut. Tässä IG-livessä esittelemme teille teollisuusmätsi ja yhteishankintakoulutukset rekry, ja myös täsmä- ja muutoskoulutus siellä tulee esille. Esittelyn jälkeen Minna ja Pirkko kertovat sekä ELYn että TE-näkökulmasta kyseisten koulutusten hyödyt yrityksille. Ja aloitetaan tuosta teollisuusmätsistä. Eli teollisuusmätsi on suunnattu yritykselle, jotka tarvitsevat osaavaa ammattitaitoista työvoimaa räätälöidyn koulutuspalvelun muodossa sähkö- ja automaatio-, sähkökunnossapito-, kone- ja metallialan tehtäviin. Yhdessä yrittäjän kanssa suunnitellaan koulutussisältö, jolla päivitetään rekrytoitavien henkilöiden osaaminen yrityksen tarpeisiin. Ja koulutuksen kesto 10-100 päivää. Koulutus voi rakentua useamman yrityksen tarpeisiin. Koulutettavia ovat työttömät työnhakijat, joilla on, tai työttömyysuhan alla olevat TE-palveluiden kautta rekrytoitavat henkilöt, joilla on työnhaku voimassa. Koulutuspaikat rekrytoivat hakevat itse TE-palveluiden sivujen kautta. Koulutukseen valittavat henkilöt valitsee itse yrittäjä ja käyttäen yrityksessä valitsevia rekrytointikriteerejä. Mätsi mahdollistaa yritykselle tutustumisen työntekijän omassa toimintaympäristössä ja oikeassa työskentelyolosuhteissa. Teollisuusmätsi käynnistyy orientaatio- ja kartoitusjaksolla, ja kartoituksen perusteella valitaan opiskelijat, jotka jatkavat koulutukseen. Lopullisen rekrytoitavien määrän päättää yrittäjä. Jokaiselle valitulle opiskelijalle laaditaan henkilökohtainen opintosuunnitelma osaamisen mukaisesti ja valitun opiskelijan koulutus kestää sen mukaan. Koulutukseen sisältyy oppimista yrityksessä ja yrityksen toimintaympäristössä. Koulutus toteutetaan sekä Lappian että yrityksesi tiloissa ja toimintaympäristössä. Kustannukset lasketaan opiskelijatyöpäivinä. Ja ennen tässä vaiheessa haluan kuitenkin vielä sanoa, että ennen koulutuksen aloittamista niin yrittäjä tekee yhteistyössä Lappian kanssa yhteishankintakoulutusesityksen, joka toimitetaan ELYlle ja myös TE-toimistolle. Ja tämän esityksen laatimessa todellakin olemme sitten sinun apunasi. Sitten käydään tuo yhteishankintakoulutuselementit ja sieltä erityisesti tuo rekrykoulutus. Ja rekrykoulutus on pääpiirteittäin tai onkin saman sisältöinen kuin teollisuusmätsi, mutta sitä pystytään käyttämään sitten niin kuin useammalla toimialalla.
Et teollisuusmatchissa oli hieman rajatumpi tuo määritelmä, mutta sitten tämä rekrykoulutus käy sitten lähes alalle kuin alalle. Ja rekrykoulutus on äärimmäisen hyvä vaihtoehto silloin, kun yritys etsii ammattitaitoisia työntekijöitä, eikä alan osaajia valmistu lähiaikoina. Ja tässä yrityksen maksuosuus koulutuksessa on 30% opiskelijatyöpäivän hinnasta, ja loppu on sitten elyn rahoittama. Koulutus räätälöidään samalla tapaa niin kuin teollisuusmatchissakin yrityksen tarpeisiin, ja se kestää pääsääntöisesti tuommoiset 3-9 kuukauteen, mutta vähimmäiskesto on 10 koulutuspäivää. Ja tämä voidaan suunnitella yhteistyössä useamman työnantajan kanssa, työn yrityksen kanssa. Ja että jos teillä on yrityskumppani, naapuriyritys tai kollega, joka painii saman ongelman kanssa, niin ollaan yhteydessä. Koulutuksen hyväksytysti suorittaneet työllistyvät yritykseen. Rekrykoulutuksia olemme toteuttaneet tässä Meri-Lapin alueella varsin onnistuneesti. Ja tässä tällä viikolla itse asiassa, anteeksi, viime viikolla on päättynyt viimeisin rekrykoulutus, jossa haettiin raskaan kaluston asentajia yritykselle, ja sieltähän löysi yrittäjä työntekijät itsellensä. Maaliin päästiin sekä yrittäjän kannalta että työntekijöiden kannalta, työntekijät työllistyivät. Sitten muutamalla sanalla vielä täsmäkoulutuksesta ja sitten tuosta muutoskoulutuksesta. Täsmäkoulutus on nykyiselle henkilöstölle suunnattu räätälöity koulutus, kun yrityksen toiminta tai sen käyttämä teknologia muuttuu. Koulutus päivittää yrittäjän työntekijöiden osaamisen uusien vaatimusten tasalle. Ja sen tavoitteena on myös estää lomautuksia tai irtisanomisia. Koulutus voidaan toteuttaa määräaikaisten lomautusten aikana tai niiden asemasta. Ja muutoskoulutus on sitten siinä vaiheessa, kun yritys tai muutoskoulutuksella yritys voi kantaa vastuun työntekijöidensä tulevaisuudesta, kun työt loppuvat ja yritys irtisanoo tuotannollisista tai taloudellisista syistä henkilöstöä. Koulutus soveltuu myös tilanteisiin, jossa henkilöstöä lomautetaan toistaiseksi ja paluu aiempaan työhön on epävarmaa. Koulutus sopii myös julkisen sektorin työnantajille. Tässä oli nämä koulutusmuodot esiteltynä, niin voisiko Minna ja Pirkko jatkaa sitten ELY-keskuksen ja TEEn näkökulmasta? Mitä hyötyä näistä koulutuksista on yrityksille? Olkaa hyvä. Joo, eli Minna voi tästä ELY-puolelta vaikka jatkaa. Eli tosiaan Jari tuossa tosi hyvin avasikin nämä kolme yhteishankintakoulutuksen tuotetta. Ja nämä on tosiaankin yrityslähtöisiä, että yrityksen tarpeisiin vastataan tällä ja koulutus räätälöidään sen yrityksen tarpeen mukaan. Että tutkintoja ja tutkinnon osia ei tosiaankaan voi ja tätä kautta lähteä tukemaan. Ja koulutus on aina niin sitä ammatillista osaamista edistävää. Ja rekrykoulutuksessa vähintään 30% tosiaan sitä tietopuolista opetusta, mutta se ei tarkoita sitä, että välttämättä istutaan siellä kuulun penkillä, vaan sehän voi olla myös siellä työpaikalla tapahtuvaa, siinä työn ääressä tapahtuvaa tietopuolista opetusta. Henkilöstökoulutusta ei voi tätä kautta tukea, vaan tässä on aina se lisäarvo, että silloin kun yrityksellä itsellä ei ole ehkä resursseja, ei ole aikaa tai osaamista lähteä kouluttamaan, niin voidaan lähteä hakemaan tämä ulkopuolinen työnantajasta riippumaton kouluttaja. Ja yrityksen maksuosuudet tosiaankin vähän vaihtelee, että rekryssä se oli se 30% ja täsmäkoulutuksessa riippuen yrityskoosta niin 30-50%. Ja yhteishankintakoulutus, mikä tuli esillekin, niin ei ole toimialarajoitteita eikä myöskään näitä yrityskokorajoituksia, mitä on niin monessa muussa tukimuodossa olemassa. Ja prosessista sen verran, että työnantaja täyttää sen esityslomakkeen. Ja niin kuin Jari toi esille, niin teollisuusmatchissa niin yhteistyössä kuuluttajan kanssa. Ja se esitys toimitetaan
TE-toimistoon tai ELY-keskukseen. Että jos toimittaa TE-toimistoon, niin siitä se ohjautuu TE-toimiston alkukäsittelyn jälkeen ELY-keskukseen ja meillä tehdään täällä päätös, että lähdetäänkö tähän yhteishankintakuulutukseen vai ei. Ja jos on teollisuusmätsi, niin silloinhan meillä on valmiiksi kilpailutettu nämä kuuluttajat siihen, mutta että jos työnantajalla ei ole vielä tiedossa sitä, että kuka sinne lähtee kuuluttamaan, niin ELY-keskus ja TE-toimisto on siinä tukena muun muassa koulutuksen sisältöjen suunnittelussa. Ja koulutus lähdetään sitten kilpailuttamaan tarpeen mukaan niin ihan avoimille työmarkkinoille. Ja tästä mainittiinkin jo, että siihen kannattaa niin kuin varata aikaa. Että se kilpailutusprosessi itsessään kuitenkin vie jo niin kuin useamman viikon. Ja koko sen prosessin ajan sinun työnantaja on tiiviisti mukana yhteistyössä suunnittelemassa ja on niin kuin siinä kilpailutusprosessissakin huomioidaan, että mitä se työnantaja erityisesti arvostaa siinä, niin kuin, mitä sitä tarjoajalta niin kuin vaaditaan ja tulevalta kouluttajalta. Ja opiskelijavalinnathan tapahtuu TE-toimiston kautta. Että meillä on niin jako sillä tavalla, että ELY hoitaa sen hallinnollisen puolen ja TE-toimisto sitten siinä vaiheessa, kun on nämä opiskelijat, on niin kuin tuota, haetaan ja valitaan ja niin poispäin. Ja sen verran, että kun on se kouluttaja päätetty, että oli se nyt sitten vaikka tuota, kilpailutuksen kautta, tai se on valmiina tiedossa, niin hankintasopimus laaditaan vielä ennen sen kuulutuksen alkamista. Ja hankintasopimuksen allekirjoittaa ELY, työnantaja ja kouluttaja. Mutta tuota, jos Pirkko tästä TE-toimiston hakijaan liittyvistä prosesseista voisi avata vielä. Kyllä joo, eli nyt on tullut tämä vaihe selvitetty, että miten se hankinta lähtee ja suunnittelu. Ja minä jatkan itse sitten siellä TE-toimistossa siinä vaiheessa, kun päätetty ja sovittu jo, että tämmöinen koulutus lähdetään, tänne tarvitaan tekijöitä ja koulutussisältökin on sovittu, niin minun tekeminen lähtee siitä, että minä laadin sitten sen koulutusilmoituksen. Eli aina näihin rekrykoulutuksiin, kaikki rekrykoulutuksiin haetaan www.te-palvelut.fi, eli työhallinnon sivujen kautta, niin sieltä sähköinen hakeutuu. Eli ei haeta suoraan yritykseen työpaikkaa, vaan kysymys on koulutuksesta, työvoimakoulutuksesta, johon haetaan meidän järjestelmän kautta. Ja me määritellään siihen sitten aina sitten hakuaika, jonka päättymisen jälkeen sitten yrittäjän kanssa katsotaan sitten, että ketä minkälaisia hakemuksia on tullut ja ketä se työnantaja haluaa sitten haastatella. Haastattelun jälkeen sitten työnantaja aika pitkälti valitsee, ilmoittaa ketä haluaa valittavan koulutukseen ja TE-toimiston edustajana minä vahvistan ne valinnat ja ilmoitan sitten hyväksytylle hyväksymistuloksen ja hylätylle hylkäystuloksen. Ja myöskin tietenkin se hylkäyssyy. Jari mainitsi siitä aloitusjaksosta, mitä käytetään, on onnistuneesti käytetty tuossa teollisuusmatchissa. Ja minun mielestä se on just hyvä, koska sillä tavalla on saatu, että asiakkaat on niinku rohkaistuneet kokeilemaan ihan uutta alaa. Eli se on se teollisuusmatchin koko se matchin idea siinä, eli lähteä tulla kokeilemaan. Eli siinä ensiksi tosiaan muutamaksi viikoksi valitaan, eli se on pari viikkoa, se voi olla kuukausi, mitä siinä koulutuksessa ollaan. Ja sen jakson aikana sitten päätetään, ketkä jatkaa siinä koulutuksessa. Eli sen takia se on niin kuin tämmöinen näytön paikka sille opiskelijalle ja kokeilun mahdollisuus, että lähteä kokeilemaan ihan tuommoinen lyhyt jakso, että minkälaista tuossa yrityksessä oppisin, kun minä tuon työn. Ja käytännössähän nyt on huomattu, että kaikkien työhön oppii, kunhan sitä motivaatiota on. Ja tämä on niin kuin hyvä mahdollisuus, tämmöinen aloitusjakso käydä kokeilemassa ja näyttää, että minusta on tähän ja minä opin. Siihen työhön kyllä oppii. Siihen opetetaan. Siihen se on koko tämän rekrykoulutuksen idea. Opetetaan niihin työtehtäviin siellä. Ja sitten se, että ne, jotka käy sen koulutuksen loppuun, Jari viittasi äsken siihen autonasentajakoulutukseen, kun se päättyy, niin tavoite on, että sen koulutuksen jälkeen ne koulutetut työllistyy siihen yritykseen. Ja niin kuin tässäkin nyt kävi, eli kun sinne on räätälöllisesti koulutettu, niin työpaikka sitten on siellä mahdollisuus saada.
Ja semmoinen tärkeä asia, että mainitsin tuosta koulutuksesta koko ajan korostan, eli me puhutaan nyt koulutuksesta, työmakoulutuksessa, ja tämän työmakoulutuksen aikana se että ei ole vielä työsuhdetta. Eli ei ole työsuhdetta sinne, se solmitaan sitten koulutuksen päätyttyä. Eli ei saa palkkaa tämän työmakoulutuksen ajalta, mutta opiskelija saa saman työttömyysetuuden, jonka saisi työttömänä ollessa. Joku saa Kelasta, joku työttömyyskassassa. Eli työttömyysetuus on se aika. Ja yleensähän näiden tämmöisten rekrykoulutusten kesto on se muutama kuukausi. Eli se muutaman kuukauden ajan sitten saa sitä työttömyysetuutta. Ja tuommoinen vielä, että yhteyshankinta on tosi hyvä vaihtoehto yrittäjälle, jos ei ole niitä tekijöitä löytynyt. Eli valmiita tekijöitä ei yksinkertaisesti alueella ole, niin sittenhän ei paljon muuta mahdollisuutta ole kuin lähteä kouluttaa. Ja tämä on ollut tosi hyvä vaihtoehto ja keino, koska tässähän räätälöidysti se on jopa se opiskelijakohtainen ja se yrityskohtainen ja jopa vielä niin, että siellä työpaikallakin on erilaisia työtehtäviä. Eli kuka kenet koulutetaan mihinkin työtehtävään siellä yrityksessä, jotta sitten saadaan se tekijä niihin työpaikkaan, avoimien työpaikkaan. Tämä oli minun. Kiitos Minna ja Pirkko kommenteistanne ja selvennyksistä. Ja meillä on ihan kivasti on seuraajia kuitenkin, mutta siellä ei näitä olevan yhtään kysymystä on herännyt kuuntelijoille ja katselijoille, mutta eipä hätää. Ja tosiaan laitamme tämän videon jakoon. Ja jos sen katselun yhteydessä sitten herää kysymyksiä, niin olkaa ihmeessä rohkeasti yhteydessä. Niin, minut tavoittaa sähköpostilla osoitteesta jari.iisakka@lappia.fi tai puhelimitse numerosta 050-566-2120. Niin keskustellaan ihmeessä lisää koulutusmuodoista ja otetaan mukaan sitten keskusteluun Pirkko ja Minna. Ja laitetaan teilläkin sitten työn asiat kuntoon, että työntekijöitä riittää tuleviinkin haasteisiin. Tässä vaiheessa minä haluan sitten vain kiittää Minnaa ja Pirkkoa osallistumista tähän IG-live-lähetykseen ja toivottaa teille kaikille hyvää ja lämmintä alkavaa kesää. Kiitoksia teille kaikille. Ja hei hei. Heippa. Hei.